Welcome on board. Tosiaan sitten se Mitä nyt täytyy varoa? saattaa olla märkä vielä. Mä käytin vaan tänne. Okei, tää voi ehkä loppua kesken. Palkona mua. En mä sitä paljon osu. Keskellä ei hakaan. Mitä? Ai meit kaataa jo. Aina tää ikuinen. Ei pusseihin pääse käsiksi. Paljonkohan sulla tulee valokusta jäämään yli? Varmaan sen verran mitä sä tarvit. Tässähän tulee näyttää samalla hyviä tekniikoita. Tuleeko? Tulee. Mä pistän tohon, niin kaikki näkee. Tää on taas tätä osastoa, että onko tää valmis. Kyllä. Joku ihan kevyen mustan mä haluan tänne johonkin. Voitiin. Tuli laitettua aikaa. Ei tuosta videosta näkee sen. Kraateri huijaa. Sä voit. Valmis.